Tämä video on ensimmäinen osa sarjasta videoita, jossa esitellään malli 1930 käyttösarjan merkkien postihistoriaa. Ajatuksena on se, että tämä video kävisi läpi koko sen näyttelykokoelman merkit tai kohteet, jotka tullaan näkemään Finlandia 2017 näyttelyssä Tampereella toukokuussa 2017. Tämä on siis oman kokoelmani esittely videoilla. Mun nimeni on Mikael Kollan ja tosiaan on kerännyt tätä malli 1930 postihistoriaa nyt aktiivisesti noin 10 vuotta ja ennen sitäkin tietysti harrastanut postihistoriaa ja filateliaa pitkään. Okei, tässä ei nyt käydä läpi ollenkaan mun etusivua, se löytyy tuolta malli1930.fi blogista ja muutenkin siellä on kerrottu sitten tästä kokoelmasta jonkin verran. Tämä video linkitetään siihen blogiin ja jatko-osat sitten joko siihen samaan blogikirjoitukseen tai sitten myöhempi. Okei, mutta aloitetaan kokoelman läpikäynti. Tässä on nyt kokoelman ensimmäinen sivu. Niin kuin tuolta ylhäältä huomataan, kysymys on kotimaan postista ja alkaa paikalliskirjeistä. Eli kokoelman sisältö menee sillä tavalla, että ensin käydään läpi kotimaassa lähetettyjä lähetyksiä ja aivan ensin on sitten nämä paikalliskirjeet. Sitten sen jälkeen on ulkomaan lähetyksiä alkaen Pohjoismaihin lähteen menneistä lähetyksistä. Pohjoismaiden postisopimukseenhan Suomi kuului ja näin ollen ne lähetykset oli taksotettu omilla taksoillaan, Pohjoismaiden taksoilla. Sitten siinä samassa yhteydessä käydään läpi tämmöisiä kahden maan välisiä sopimuksia, esimerkiksi Saksan kanssa tehty sopimus ja näin edelleen. Sitten on Eurooppaan mennyt posti ja Euroopan ulkopuolelle mennyt posti yhdessä osastossa. Ja sitten lopuksi käydään läpi erinäköisiä postin taksoja ja erikoispalveluja ja muita tämmöisiä vähän sanotaan erikoisempia juttuja, mitä sitten on kuitenkin maksettu näillä malli 30 merkeillä, jolloin ne kuuluu niin kuin malli 30 merkkien postihistoriaan. Tässä jokaisella sivulla on tämmöinen kaksiosainen otsikointi, eli täällä ylhäällä näkyy tämä, että minkälaista postista on kysymys. No tässä tapauksessa LC-postista, eli Lettre et Carte, ranskaksi siis kirje- ja postikorttiposti. Ja sitten tässä kerrotaan, että on paikalliskirjeestä kysymys. Ja tämä toinen otsikkotaso on sitten täällä jokaisen kohteen yläpuolella myöskin tällainen paksunnettuna ja täällä toisessa kohteessa se näkyy täällä. Ja me huomataan, että nyt tämä ensimmäinen kohde, mikä tässä nyt on niin kuin esiteltynä, niin se on tämmöinen laivakirje, paikalliskirje, eli Paquebot Local Letter englanniksi. Ja kun me katsotaan tätä kohdetta, niin me huomataan, että se on leivattu laivalla, laivakirjeeksi, ja tuolla alla sitten, näiden merkkien alla näkyy Turun pyöröleima. Ja se on myös leimattu sitten T, eli lunastukseen. Eli käytännössä homman nimi on se, että tässä on nyt tullut laiva satamaan, Turun satamaan, ja sitä laivaa on sitten huolitsijana on ilmeisesti toiminut tämä AB Nyman ja Schultz Stockholmasta, ja tämä on ollut laiva, jossa on ollut oikeus kuljettaa postia, ja se on sitten leimattu laivakirjeeksi ja lähetetty Turun sisällä. Ilmeisesti tämä on joku saapumisilmoitus. No, ne on ollut sitten jostain syystä, joko niillä on postimerkit ollut loppu, tai sitten ne on niin vaan köyhäillyt ja lähettänyt sen ilman postimerkkiä. Ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että jos on lähetetty ilman postimerkkiä, niin tulee lunastus. Ja lunastuksen määrä on 2 kertaa postimaksun määrä. Ja kun tämä on Turusta Turkuun lähetetty, me huomataan, että tämä on mennyt tämmöiselle kuin OAB Enrot ja Company Oylle Turkuun. Turun satamasta lähetetty. Paikalliskirje on kysymyksessä. Paikalliskirjeen taksa ollut markka 50 penniä.
ja lähetyksen aikaa, ja kun se on 2-kertainen hinta sitten pitää maksaa lunastuksesta, niin se on 3 markkaa merkkejä lunastettu. Mitätöity tähän lunastukseksi, ja täällä on tämä lunastuslipuke. Ja tää on nyt sitten semmonen konosementtikirje, jos halutaan sitä semmoiseksi kutsua. Sinänsä mielenkiintoiseksi tämän tekee se asia, että tämä on leimattu laivakirje. Tyypillisesti tällaiset vastaavat, niin ne ei ole laivakirjeeksi leimattuja. Eli ihan mielenkiintoinen kohde. Sitten tämä toinen kirje tässä, niin tämä on 3. painoluokan kirjattu paikalliskirje. No, mitä hyvää tässä sitten on, niin on tietysti se, että paikalliskirjeitä kirjattiin aika vähän. Eli kirjatut paikalliskirjeet ei ole yhtä yleisiä kuin tavalliset. Niin kuin ei kirjatut kirjeet yleensäkään ole yhtä yleisiä kuin tavalliset kirjeet. Mutta paikalliskirjeissä niitä kirjauksia tehtiin vielä vähemmän suhteessa postilähetysten kokonaismäärään kuin tavallisissa kotimaan kirjeissä. Sitten pitää huomata, että tämä on tosiaan 3. painoluokan paikalliskirje ja semmoinen on hyvin epätavallinen. Eli sen takia tänne on myös merkattu scarce eli vaikea kohde. Ei näitä 3. luokan paikalliskirjeitä, niin niitä ei todellakaan puissa kasva. Ja jos nyt lähtisin etsimään 3. painoluokan paikalliskirjettä, niin saattaisi olla, että joutuisin vuosia hakemaan, että löytyy. Toista painoluokkaakaan ei ole helppoa löytää. Ja sitten vielä kun kirjaus päälle, niin ei ole mistään helposta kysymys. Tämä on kulkenut Helsingissä. Nyt jos me ajatellaan paikalliskirjeitä, että minkälaiset on hyviä paikalliskirjeen, niin kun, niitä semmoisia paikalliskirja-alueita, niin no Helsinki on tietenkin kaikkein helpoin, koska se on Suomen suurin kaupunki ollut, ja silloin siellä on kaupungin sisäistä postia ollut myös kaikkein eniten, joten jos me halutaan oikein hyviä paikalliskirjeitä, niin niiden pitäisi olla pienistä kaupungeista tai pieniltä paikkakunnilta. Ne on huomattavasti paljon parempia kuin esimerkiksi Helsingissä menneet. Mutta tämmöiset 126-250 grammaset 3. painoluokan paikalliskirjeet, vaikka ne on ollut Helsingissä, niin kysymys ei todellakaan mistään helposta kohteesta. Eli tämmöinen sivu nyt aloittaa tämän mun kokoelmani. Vähän tämmöisiä, sanotaan, mielenkiintoisia kohteita, ei superharvinaisia. Sitten seuraava sivu on myöskin varattu sitten paikalliskirjeille, ja tässä mennään nyt sitten hiukan, sanotaanko nyt vähän vaikeampiin kohteisiin, eli tässä on tämmöinen kirjattu pikapaikalliskirje, eli on 2 tämmöistä postin lisämaksua. Haluttu kirjata ja sitten vielä pikakuljetuksena. Ja jos me mietitään, että kuka tämmöisiä pika- ja kirjauksia on tehnyt, niin nämä täytyy olla sitten jotain tällaisia ehkäpä yritysten lähettämiä kirjeitä, jotka he on mahdollisimman nopeasti ja varmasti halunnut toimittaa sille saajalle. Ja tässä tapauksessa tämäkin on mennyt tämmöiselle kirjurille, mikä kirjuri sitten lienee ollut. Ja tämmöiset niin kuin, lisäpalvelut, joita on useita samalla paikalliskirjalla, niin ne on aika vaikeita, aika harvinaisia. Et voi olla pikapaikalliskirje tai voi olla kirjattu paikalliskirje, mutta sitten, että jos on kirjattu pika, niin on niin kuin tosi vaikea jo. Mä olen merkannut tämän vaikeaa, mutta kyllä näitä saa hakea kissoja ja koirien kanssa, jos haluaa löytää. Sitten on vakuutettu paikalliskirje. Tämä on Helsingissä lähetetty samaten kuin tämä yllä olevakin. Ja leimattu Maunula. Maunula kuului Helsingin paikalliskirjealueeseen. Ja tämä on vuodelta 1954. Kirjattuissa kirjeissä pitää aina muistaa se, että piti maksaa myös, vakuutetuissa kirjeissä pitää muistaa se, että piti maksaa myös kirjaus. Eli tämä postimaksu muodostuu paikalliskirjeen postimaksusta, lisäksi kirjausmaksusta, että sitten vakuutusmaksusta, joka tässä tapauksessa on pitänyt maksaa 20 000 markan vakuutussummasta. Ja yhteensä 80, eli kohtuullisen suuri. Tuolla on näköjään tuo sivun printtaus hiukan epäonnistunut. Täytyypä pohtia, että printtaisiko uudestaan tämän sivun, ettei tule mitään marmatusta. Mennään eteenpäin.
Sitten tällä sivulla on sitten vähän vaikeampia kohteita jo, tai oikeastaan aika paljon vaikeampia. Ollaan kuitenkin paikalliskirjeessä vielä, ja tässä on kirjattu pikapaikalliskirje saantitodistuksella. Eli mä oon merkannut tämän erittäin vaikea, mutta kyllä tämän niin kuin melkein harvinainen on. Siis nimittäin nämä saantitodistuskirjeet, niin ne on kyllä pirun vaikeita. Eli ei ole mistään ihan tavanomaisesta paikalliskirjeestä kysymys. On aika paha kohde. Ja tässä alla on sitten mun mielestä tosi kiinnostava kohde. Nimittäin tämä on paikalliskirjeenä lähetetty Helsingissä, ja niin kuin huomataan, täällä lukee här. Eli usein kun paikalliskirje lähetettiin, niin ei tarvinnut kirjoittaa kaupungin nimeä, vaan saattoi kirjoittaa här, eli ruotsiksi täällä. Tällä ylemmälläkin on kirjoitettu vaan täällä. Eli paikalliskirjassa ei usein lue sitä kaupunkia, vaan siellä lukee vaan täällä. Ja tämä on siitä kiinnostavaa, että tämä on lähetetty merimiehelle, joka työpaikka on ollut tämmöisessä kuin Motorship Auroralla, ja se on lähetetty sen laivayhtiön konttoriin. No se laiva on seilannut, ja siellä konttorissa on sitten käytetty frankkeerauskonetta, ja siihen on sitten frankkeerauskoneella maksettu paikalliskirjeen ja ulkomaankirjeen välinen ero. Eli tässä tapauksessa ulkomaankirje on ollut katsotaan mikä se ero on ollut, täällä se on selitettynä. Eli ulkomaankirje on ollut 20 ja tämä on 12 markkaa, eli 8 markkaa on maksettu ulkomaankirjeen ja paikalliskirjeen välistä eroa, ja sitten siihen päähän on lyöty vielä lentolisä Brasiliaan, joka on ollut 26 markkaa 5 grammalta. Eli kun tämä on ollut alle 10 grammanen kirje, niin se on 2 kertaa 26, eli 54 markkaa, plus, 2 kertaa 26, en osaa enää laskeekaan, 52 markkaa, plus sitten tämä 20 ulkomaan kirje, eli yhteensä 72 markkaa. Eli siihen on pitänyt frankkeerausleimakoneella laittaa 60 lisää, että saadaan 60 plus 12 on 72. Eli tässä on nyt kysymys edelleen lähetetystä paikalliskirjeestä, joka on lähetetty Euroopan ulkopuolelle. Ja tämä on ainoa Euroopan ulkopuolelle edelleen lähetetty paikalliskirje, jonka mä oon koskaan nähnyt. Mä olen nähnyt Ruotsiin eteenpäin lähetetyn, ja mä olen nähnyt muutamia kotimaassa eteenpäin lähetettyjä, mutta Euroopan ulkopuolelle lentona vielä erikseen lento maksettu, niin en ole koskaan tämmöistä nähnyt toista. Sen takia mä oon merkannut tän rare. Ja en mä nyt uskaltanut tähän laittaa mitään, että only one known, eli ainoa tunnettu, koska ei semmosesta mitään takuuta ole, mutta kyllä se mun mielestä pirun harvinainen on tämmönen näin. Tämän kohteen historia on semmonen, että mä oon joskus ostanut jonkun tauhkalaatikon ja tää on ollut siellä mukana, eli käytännössä niin tämän yksittäisen kohteen hinta ei ole päätä huimannut. Ja sehän tietysti lämmittää aina keräilijän mieltä. Sitten jatkuu paikalliskirjeet. Tässä on nyt sitten otettu, ei jatkukaan, vaan mennään jo sitten kotimaan kirjeisiin. Eli tässä on nyt sitten kotimaassa lähetettyjä kirjeitä. Ja tämän ylemmän kohteen ideana on sitten se, että meillä on näitä postimerkkiautomaattimerkkejä täällä, mitä on käytetty tämän kirjeen lähettämiseen. Eli tämä on lähetetty Turusta 1930, kun siellä oli nämä automaatit käytössä, Lapualle. Ja tämähän oli aika lyhytaikainen kokeilu nämä postimerkkiautomaatit, koska ne ei toiminut kauhean hyvin ja sitten niitä vandalisoitiin. Ja että 2 vuoden aikana niitä vaan oli käytössä. Tässä on tämmönen
yksi näitä ensimmäisiä viestillisiä leimoja sitten, millä tää on tuolla Turussa leimattu. Ja nämä ei ole hirveän yleisiä, nämä postimerkki-automaattimerkeillä lähetetyt kirjeet. Tää on tämmönen suomalaisen postihistorian tai filatelian erikoisuusasia, tää automaattimerkit, niin sen takia mä olen laittanut sen tähän näin mukaan. Tässä on sitten kotimaan postissa lähetetty kirje. Tää on kulkenut Helsinkiin, lähetetty Kuopiosta vuonna 1937. Ja tämä henkilö, kenelle se on lähetetty, niin hän on matkustanut. Ja tää on sitten eteenpäin lähetetty Unkariin. Ja tähän on lisätty sitten kotimaan postimaksun 2 markkaa lisäksi 1,5 markkaa Helsingissä, eli tämä on jälkitaksotettu, ja sitten se on edelleen lähetetty Unkariin, eli Euroopan postitaksa oli vuonna 1937 3,5 markkaa, kotimaan taksa oli 2 markkaa ja se erotus oli 1,5 markkaa ja se on lisätty sinne Helsingissä. Tällaiset edelleen lähetetyt jälkitaksotetut kirjeet, niin nämä on aika hyviä. Eli tässä on niinku vastaava juttu kuin siinä edellisen sivun Brasiliaa eteenpäin lähetetyssä paikalliskirjeessä. Eli vastaava juttu. Mennään eteenpäin. Okei, tässä nyt on tilanne sitten se, että on A3-sivu. Mä huomaan, että tämän videon kuva ei nyt oikein mahdukaan tähän. Suurennetaan sitä pikkusen, niin saadaan koko A3-sivu mahtumaan. Eli mä oon nyt tämmönen kerettiläinen. Eli mä sotken A3 ja A4-sivuja. Ja nyt jääkin nähtäväksi sitten, että mitä nämä tuomarit tästä sanoo, kun idea on semmonen, että mulla on niin kuin 2 A3-sivua jokaisen kehyksen keskelle ja niitä ympäröi A4-sivut. Ei kukaan ole ilmeisesti koskaan semmoista näyttelyä laittanut ja on epäselvää, että vihataanko tätä vai tykätäänkö tästä kauheasti, mutta mun mielestä se näyttää hyvältä, kun se on niinku symmetrisen näköinen, kun siinä keskellä on ne A3 ja ympäröi A4. Nähtäväksi jää. No tässä ensimmäisellä A3-sivulla mä esittelen kotimaista kirjepostia ja erityisesti sitten sodanaikaisia kirjeitä. Ja mä oon tähän nyt sitten yrittänyt kerätä tämmöisiä vähän parempia. Eli mulla ideana on se, että näillä A3-sivuilla on sitten aina joku teema. Ja ne lähetykset, mitä niissä niinku esitellään keskellä niitä kehyksiä, niin ne olisi sitten vähän tämmöisiä kanuunoita. No, niin kuin kaikki tietää, niin Suomihan taisteli toisessa maailmansodassa pitkään ja hartaasti. Ensin Neuvostoliitto hyökkäsi 39 Mainilan laukausten jälkeen ja syttyi talvisota. Se kesti 100 päivää, sitten oli välirauha ja sitten jatkosota. Ja sota loppui sitten Suomen osalta vuonna 1945, kun Lapin sotakin oli käyty sitten. Ja kova oli aika. Ja siihen liittyvät postilähetykset on sitten tietysti kiinnostavia. Ja mä oon tähän valinnut nyt 3 sitten, jotka mun mielestä oli erittäin kiinnostavia kirjeitä sota-ajalta Suomessa. No ensimmäiseksi voidaan katsoa tätä vasemmassa alakulmassa olevaa kirjettä, joka on lähetetty kenttäpostitoimistoon, eli kenttäpostiosoitteeseen. Ja se on aluksi sitten lähetetty tämmöisellä tavallisella malli 33,5 markan oliivilla postimerkillä. Mutta kun tämä on lähetetty vuonna 1944,
niin silloin oli voimassa sellainen määräys, että kenttäpostiosoitteeseen sai lähettää pelkästään kenttäpostimerkillä lähetyksiä. Jolloin tämä on sitten tullut takaisin sinne lähettäjälle, ja tämä on iistä lähetetty, eli tämä on käynyt jossain kääntymässä postitoimistossa, iin postitoimistossa ja lähetetty takaisin, ja siihen on leimattu, että käytettävä kenttäpostimerkkiä. No lähettäjä ei ole sitten heittänyt tätä kuorta roskiin, vaan on laittanut siihen kenttäpostimerkin, kiinnittänyt siihen ja lähettänyt uudestaan. Ja sitten se on mennyt sitten sinne kenttäpostikonttoriin, minne sen on kuulunut mennä, mutta sieltä ei ole sitten löytynyt sitä henkilöä, jolle se on ollut menossa, eli tämä sairaanhoitaja tässä. Ja se on 7 kertaa lähetetty eteenpäin sitten yhteensä, kun lasketaan tämä palautus mukaan. Eli se on niin kuin kovia kokenut ja paljon nähnyt, niin kuin näin sanotusti. Mutta mielenkiintoinen kenttäpostimerkin ja tavallisen malli 30 postimerkin tämmöinen sekakäyttö, ja eihän tämä nyt mikään ihan yleinen ole. Sitten toinen kohde tällä sivulla on tässä ylhäällä keskellä. Tämä on kuriiripostissa kulkenut kirje, joka on lähetetty alun perin suomalaisen SS-miehen toimesta Ukrainasta, kulkenut Saksan kenttäpostijärjestelmän sisällä ja toimitettu sitten Suomeen insinööritoimisto Ratakseen, joka toimi näiden SS-miesten postin huolitsijana niin kauan kun tämä SS-miesten olemassaolo, suomalaisten SS-miesten olemassaolo ja toiminta pidettiin salassa. Sitten kun se tuli julkiseksi, niin sen jälkeen sitten sitä postia alkoi kuljettaa ja toimittaa ihan niin kuin normaali posti ja posti. Eli tässä kohtaa, kun tämä on lähetetty Suomeen, niin siellä oli salaista se toiminta, että suomalaisia SS-miehiä palveli Saksan armeijassa. Ja tämän lähettämisen aikaan täällä näkyy tämä leima, tämä saksalainen sotavoimien leima, niin siellä lukee tämä numero, eli postitoimiston numero on ollut tämmöinen kuin 42366, ja tämä on kuulunut nimenomaan tälle SS-divisioona Vikingin panssarigrenatööri porukalle, ja jossa ne suomalaiset palveli, ja tämä on 3. komppanian, onko tämä nyt sitten reconnaissance, tarkoittaa tiedusteluporukkaa. Se on sille kuulunut, ja ne on silloin, kun tämä on lähetetty, eli 5.11.41, niin tämä on palvellut silloin Ukrainassa. Eli se SS-porukka on silloin ollut Ukrainassa. Se on sieltä tullut ensin Saksaan, josta se on kulkenut Suomeen, Saksan kenttäpostissa. Ja kun Saksan ja Suomen välillä ei mitään kenttäpostijuttua ollut, niin sen on silloin kuljettanut sieltä kuriiri Suomeen. Ja se kuriiri on ne tuonut sinne insinööritoimistoon Ratakseen, jonka logo tässä on. Ja siellä Rataksessa tähän on sitten lyöty päälle 275 violetti malli 30 merkki, ja se on normaalisti laitettu Suomen postin kuljetettavaksi Helsingistä sitten tänne Loimaalle, jossa tämä rouva Aaltonen on asunut. Ja kun katsotaan näitä SS-miesten listoja, niin tämmöinen Aaltonen-niminen kaveri sieltä löytyy, joka palveli silloin juuri tässä osastossa. Eli kaikki niin kuin natsaa. Ja tämmöiset kuriiripostilla kulkeneet kirjeet, niin nämä on erittäin harvinaisia. Että tässä niin kuin on selkeää, että se on kuriirilla kulkenut Saksasta Suomeen. Sitten tämä 3. kohde. Tämä on mielenkiintoinen, kun yritetään, tai se selviää, että miksi se on mielenkiintoinen, kun yritetään katsoa, että no mistä tämä on lähetetty ja minne tämä on mennyt, niin huomataan, että tämän postileiman, tämän pyöreän osan tilalla ei olekaan mitään
kirjoitusta, vaan siellä on tämmöiset mustat palkit. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mustaa palkkia. Ja ei näy ollenkaan, mistä on lähetetty ja milloin. Ja tällainen palkkihomma tässä näin, niin tämä on oikeastaan kuvioleima. Ja niinpä se onkin luokiteltu kuvioleimaksi. Ja se tiedetään, että tämä on niinku Kotkan alueelta lähetetty. Ja sen takia se kuvioleiman nimi on Kotka 26B. Löytyy muun muassa Laitisen kirjoittamasta kuvioleimojen tästä luettelosta. Ja tämä homman nimi tai kupletin juoni on se, että kun Suomen armeija valmistautui Suursaaren operaatioon ja Suursaaren valtaamiseen vuonna 1942, niin sillä alueella sitten sinne kasattiin joukkoja ja haluttiin varmistaa, että vihollinen ei postia seuraamalla pysty pääsemään niin kuin perille siitä, että semmoista operaatiota valmistellaan. Ja sen takia täältä otettiin pois sitten sen paikkakunnan nimi ja päivämäärä, missä tämä tapahtui, tämä leimaaminen. Eli normaalia postia pystyttiin lähettää, mutta se ikään kuin sensuroitiin se leima tekemällä tällainen kuvioleimaus tähän. Ja näitä tunnetaan, näitä Kotka 26B-leimauksia, semmoinen kymmenkunta. Laitisen kirjassa sanotaan, että muistaakseni, että 6, mutta kymmenkunta näitä varmaan tunnetaan ja tämä Suursaaren taistelu käytiin 27-28.3.42 ja Suomi vallotti Suursaaren sitten venäläisiltä, jotka olivat sen sitten vallottaneet. Mutta mielenkiintoinen tämmöinen niin kuin tavallaan leimasensuuri, mikä tässä on tapahtunut. Ja nämä on myös harvinaisia nämä Kotka 26B kuvioleimalla leimatut malli 30 kohteet. Eli tämmöiset 3 kohdetta mulla on tässä kuvastamassa näitä Suomen sodanaikaisia kotimaan kirjeitä. Okei, jatketaan sitten seuraavassa videossa tämän kokoelman läpikäyntiä.